Moro! Cooper, tapaamme taas. Konstaapeli Nila, kiitos, että et paljastanut minua juhlissa. Voi, mun pitäisi kiittää sinua. Karmeliton ilme oli korvaamaton. Näytti se raskaan. Kukaan ei pidä, kun kiintymyksillä leikitään. En minä ainakaan. Hei Nila, kun tää Intian keikka on noin, me voitais viettää iltaa yhdessä. Tanssitaan läpi Bollywoodin ja syödään kurria koko yö. Pidän sen mielessä, mutta meillä on tehtävä. Clockworkin sydämen puolikkaan voi johtaa salainen sisäänkäynti. Laki estää minua menemästä sinne ilman etsintälupaa, mutta ei kaltaistasi varasta. Tällainen varas menee minne haluaa. Mä en ymmärrä. Älä jää jälkeen, kun vien sut sisäänkäynnille. Täällä on paljon partioita ja pysähtyminen voi koitua kuolemaksi. Asia selvä. Elikkä morjens kaikille, minä olen Crafteri Crafta ja tällä kertaa jatketaan Sly 2 Band of Thieves sin läpi peluuta. Tai no ei niin läpi peluuta kuin ekaksi, pelutahan on hankittu, mutta nyt ainakin meille tuli tämmönen tehtävä kuin Niilan salaisuus. Ja nyt sitten selitämme, mikä tämä hänen salaisuutensa on, ja sitten se olisi ihan simppeli juttu ja tosiaan. Viime viikolla tuli Minecraftia ja sit nyt tulee tätä samaa vääpeliä ja mä lupasin, että jos ryhmälille tulee jo tykkäys, niin sitten tulee lisää ja sinne tuli ainakin yksi ja minä tykkään siitä vaikka no on vähän tyhmä kun me tykkään omista videoista, mutta me tietenkin tykkään omista materiaaleista, niin tää ärsyttävää. Me tykkään omasta materiaalista, niin ei! Mä tykkään omasta materiaalista. Meni heti pieleen. No niin. Jos ei niin paljon keskittynyt peliin, niin nyt pitää keskittyä peliin eikä puhuta niin hirveästi, koska muuten saattaa mennä kesken tämä peli. Tosiaan, että mä ymmärsin, että no minä olen ylpeä oman matkuuni ja sitten minä tykkään niistä omistakin, mutta no ei kautta enempää mun YouTube-salaisuuksia, koska en halua salaisuuksia kerrottavan kenellekään. Kuka haluaisi YouTubesta paljastuksia liikaa? En minä ainakaan. Miksi mä matkin Sly Cooperia? Eikö se ole vähän tyhmä juttu, kun pitää matkia toisen? Kiitti! Ja muuten nytten... Niila muuten hoitaa Miks mä löin Niilaa?! Tää on ärsyttävä juttu! Haita kakka! Joo. En mä saa lyödä Niilaa! Miks mä sitä tein? Mulla meni jo 3 kertaa tää tehtävä ihan peilis. Ketään kukaan vaan tykkää, kun menee aina peilis ne ketetät. Ei feilailu oo hauskaa. Ainakin jos puhutaan miusta, niin ei se oo hauskaa yhtään. Joskin näissä tehtävissä mä oon onnistunutkin jo feilaa. Se ei seuraa miltä. Nyt ei sitten lyödä Niilaa. Antella viimeinen kerta, kun mä lyön tätä meidän ärsyttävää henkilöämme nimeltään Niila. Älä lyö mua! Vartijat, te pilaatte vaan kaiken. Voisitteko mennä pois, ok? Okei, menkää pois. Eikö luo aikaisempi vartijoille sanoa tommonen juttu, että voisitte lopettaa, joo. Päästiin pitemmälle, kun oltiin vähän keskittyjiä. Ja tääkä hauska tää lumpeen heihin lehdillä pomppiminen. Kattukaa nytte. Pojoing. Pojoing. Pojoing.
kojoin ja bojoin. Mitä? Tää ärsyttävää. Niillä ei oota mua enää pitkään. Nyt äkkiä juostaan. Kiitos. Vielä kerran ootit mua. Minä haluan nää felata tätet vähän uudestaan, kun tää on niin tyhmää. Jes. Noin. Siinä se on, just niin kuin Niilo sanoi. Kokbergin sydämen laskemiseen tarvitaan tuolta ohjauslaskintaa. Mutta se on lukittu tiukasti. No, eli nämä vartijat varmaan välitä, jos mä lainaan niiden avain. Tehtävä satu. Hyvää popcornia. Mitä hiljaa, mitä on asettaa? Ainakin se lyö avainmartiota. No voi perhonen. Miksi mä tein noin? Yksi teitä tulee tähän videoon. Sitten tulee toi vielä kaksi. Operaatio. Tälleen näitä pitää tehdä. Sit kun on lyöty, niin sitten viiän se avain siitä läitän karkuun. Sitten potkastaan sitä vähän vielä kepillä nenää ja noin. Näin. Näin. Yksi tehtävä vaan, kun tää alkoi ärsyttää. Tosiaan nyt päästiin ottaa tää Clockworkin sydämen puolikas, noin.